Mistä sulle tuli idea järjestää näinkin massiivinen tapahtuma? Mä olin itse ensimmäisessä skenaariossa 2002 vuonna Lappeenrannassa, vanhaan Salpalinjaan kuuluvassa saaressa. Meitä oli 69 pelaajaa siellä ja oli Jukolan Tero ja Kilkasti Richard, jotka oli järjestänyt semmoisen loistavan pelin sinne. Ja Jukolan Teroon tutustuin siellä ja hän kertoi, että hyvien pelipaikkojen löytäminen on vähän hankalaa. Ja Teron kanssa keskusteltiin ja kerroin, että mulla voisi olla hyvä pelialue järkätä isompaa peliä. Lappeenrannassa siis pelialue ei voinut parempi olla. Saari, ei varmaan tule ulkopuolisia sinne. Siellä oli juoksuhautaa, bunkkeria ja näin päin pois. Aivan loistava paikka. Ja siitä lähdettiin sitten suunnittelemaan Suurtörnin 03. Mistä tuo nimi tulee, se on vaan heitetty hatusta. Mutta ajateltiin, että ruvetaan mainostaa, että tehdään suurpeli. Niin silloin sinne varmaan tulee enemmän porukkaa kuin kaikkea, että tämä on suurpeli. No, me saatiin ensimmäinen suurpeli. Meillä oli 03, meillä oli 132 pelaajaa. Meillä käytettiin silloin ekan kerran tehosteita ja traktoreita siinä pelissä. Ja meillä oli pelialue, joka oli ihan tolkuttoman iso. Se oli yli 4 kilometriä. Ja niillä kokemuksilla, mitä siitä saatiin, niin sitten järjestettiin tää 04. Paljon 04 oli osallistujia? 273. Peli alkutilanne oli se, että keltainen joukkue oli siellä pellolla. Punainen oli ryhmittäytynyt siihen metsään, läheiseen metsään. Pelaajien välissä tai sivussa siinä oli ajoneuvot, jonka jos he saavat haltuun, niin ne pystyy käyttämään niitä ensimmäisessä vaiheessa hyökkäysajoneuvona. Ja tällä alkutilanteella lähdettiin peliin. No, pelialueessa ajoneuvot poistettiin käytöstä. Säännössä oli sanottu, että ajoneuvot ovat käytössä niin pitkään kuin ne toimivat. No, ne ei toimineet. Vastaavasti sen jälkeen jengin tehtävänä oli keltaisilla ajaa punainen pois sieltä metsästä sillan toiselle puolelle. Ja idea oli siinä, että keltaisten pitää saada sillanpääasema joen toiselle puolelle pelin päättyessä. Se ei onnistunut. Se oli pientä maille onnistua. Siinä keltaisilla olisi tarvinnut pikkusen määrätyssä vaiheessa enemmän jengiä, niin ne olisi saanut sen pidettyä sen sillanpääaseman. Me järjestäjän puolelta autettiin tätä tapahtumaa 2 asialla. 2 kertaa operaatio Möröllä. Ja ensimmäisellä kerralla 50 pelaajaa kierrettiin sinne punaisten selustaa ja toisella kerralla 30 pelaajaa. Järjestäjien puolesta me arvioitiin sen vaunun hyöty suuremmaksi, mutta punaiset onnistu hyvin pysäyttämään vaunu ennen kuin se kerkisi siihen sillan luokse ja eliminoimaan pelaajat sisään. Toinen vaihe oli sitten, joka kesti pitkää iltaa, eli siinä oli bunkkereita, jossa oli kello, joka kävi. Kerropa niistä vähän tarkemmin. Joo, eli meillä oli kakkosvaiheessa sitten, ykkösvaiheen lopputuloksena oli niin, että kun punainen voitti, niin se sai tämän PTSM-vaunun käyttöönsä aluksi siihen kakkosvaiheeseen. No, tässä kakkosvaiheessa sitten tehtävänä oli vallata 6 bunkkeria, jossa oli shakkikellon tyyppiset kellot. Eli 2 kelloa, 1 kytkin. Ja molemmat yritti pitää sitä oman puolen kelloonsa käynnissä. Ja sitä sitten muut erikoistehtävien, lisätehtävien säästämänä pojat yritti koko loppuilla. Ja lopputulos oli sitten, että koska punaisten peli eteni hyvin tasatahti. Keltaisella ja punaisilla kellot kävi koko lailla koko ajan samalla lailla.
Niillä oli 6 kellosta, niin käytännössä ne oli 3 ja 3. Ja näistä keskimmäisistä kelloista käytiin kovaa vääntöä koko peliajan. Mutta pelin viimeinen 40 minuuttia ratkaisi sen, että se meni keltaisille, meni sitten voitto sen ansiosta. Punaisilta yksinkertaisesti loppumiehet. Omalla maalla, kun nämä pelit pystytään järjestelemään, niin me pystytään tekemään täällä ihan mitä me halutaan. Eli nyt on kysymys siitä, että mitä pelaajat haluaa. Me teemme sen näköisen pelin, kuin pelaajat haluaa. Tänä vuonna mun käsittääkseni peli oli juuri sen näköinen, kuin pelaajat halusi. Pelaajia etukäteen foorumeilla hehkutettiin pelaajille, että niin kuin mitä on tulossa. Tärkeimmät asiat jätettiin kokonaan mainitsematta. Ja osittain johdettiin harhaan. Pojat rakenti siellä foorumeilla muun muassa alkutaktiikkaa, nuolia kartoille ja näin päin pois, mitä kautta hyökätään, miten otetaan ajoneuvot haltuun. Ja kun peli alkoi, kaikki suunnitelmat pistettiin uusiksi. Tai ainakin osa. Ja sitten tehtiin vähän muitakin ylläreitä väliin. Harrastajathan lajissa kuin lajissa, myös tässäkin, aika paljon keskustelevat nykyään internetissä, on keskustelufoorumeita. Jos nyt TV ääressä on joku, joka kiinnostuu paintballista, että tuo on semmoinen laji, mitä mä haluan kokeilla, saat varmaan heittää muutaman tärpin, mistä netistä löytyy tietoa. Yleisesti metsäpelaamisesta ja harrastepelaamisesta löytyy tietoa osoitteesta www.paintball.fi. Ja taas vastaavasti kilpapuolen porukkaa enemmän löytyy sivujen www.splatweb.net osoitteen takaa. Mutta molemmissa puhutaan ristiin jonkin verran. Nämä 2 osoitetta kannattaa käydä ensimmäiseksi läpi ja katsoa sen jälkeen, löytyykö sen kautta oman alueen harrastajia. Löytyykö näiltä nettisivuilta myös tietoa siitä, että jos haluaa kaveriporukassa lähteä ihan kokeilemaan, missä löytyy ympäri Suomen paikkoja, missä pääsee niin kuin testaamaan? Joo, paintball.fi:ssä ainakin siellä on erikseen joukkueet, niin kilpa kuin metsäjoukkueet tai porukat. Ja myös sieltä löytyy lista vuokrayrittäjistä. Eli ei muuta kuin kuulaa lentelemään ja kokeilee. Joo, näinpä. Punaisista ei ollut mihinkään. Ne ampuu lujaa ja huunat siitä, mutta niistä ei ollut mihinkään. Siinäpä oli kuulasotaa kerrakseen. Nyt on vähän aika hengähtää. No ainakin viikko. Ensi kertaan, moikka!